Allergiakausi alkaa Suomessa maaliskuun alkupuolella ja jatkuu aina lokakuun loppuun. Yleinen vaiva on siitepölyallergia, josta kärsii joka 5. suomalainen. Keväällä oireita aiheuttavat lehtipuut, keskikesällä heinäkasvit ja loppukesällä pujo. Eteläiset ilmavirrat voivat tuoda jo helmi-maaliskuussa oireita aiheuttavia määriä siitepölyä Etelä-Suomeen, josta siitepölykausi etenee koko maahan parissa viikossa. Jos allergiaoireet muutaman viikon sijasta pitkittyvät, on syytä kääntyä lääkärin puoleen. Lääkäri voi muissakin tilanteissa varmistaa allergian aiheuttajan testaamalla. Yleisimmät siitepölyallergian oireet ovat allerginen nuha. Allerginen nuha ilmenee ihan nenän vuotamisena ja aivasteluina ja nenän tukkoisuutena. Lisäksi allergikoilla on usein silmäoireita, eli silmät punoittavat, turpoavat ja niitä kutittaa. Joskus siitepölykausi voi aiheuttaa myös pitkittynyttä yskää ja hengenahdistusoireita, etenkin astmaatikoilla. Allergian lääkehoito kannattaa aloittaa silloin, kun oireista alkaa olla haittaa ja oireita esiintyy päivittäin. Apteekista löytyy hyviä itsehoitovalmisteita farmaseutin ohjaamana. Paras hoitotulos saavutetaan, kun allergialääkitys muistetaan aloittaa hyvissä ajoin, eli noin pari viikkoa ennen varsinaisen allergiakauden alkamista. Ja allergialääkitystä on tärkeää käyttää sitten säännöllisesti koko sen allergiakauden ajan. Allergian aiheuttaja eli allergeeni vapauttaa elimistössä välittäjäainetta nimeltä histamiini. Histamiinin vaikutusta voidaan estää antihistamiineilla, jotka ovat allergian peruslääkkeitä. Antihistamiinit annostellaan tavallisimmin suun kautta tabletteina. Niiden vaikutus perustuu histamiinin aiheuttaman allergisen reaktion pysäyttämiseen. Antihistamiinitabletit auttavat sekä nenä- että silmäoireisiin ja allergian ollessa lievä ei muuta hoitoa välttämättä tarvita. Antihistamiinien tyypillisenä sivuvaikutuksena on pidetty niiden väsyttävyyttä, mutta kuitenkin nykyisin itsehoidossa olevista antihistamiineista yhdelläkään ei ole punaista kolmiota, eli joka varoittaa suorituskyvyn heikkenemisestä. Kuitenkin setiritsiini, joka on antihistamiinilääkeaine, jota käytetään kaikkein yleisimmin, niin se osalla käyttäjistä aiheuttaa jonkin verran väsymystä. Silloin se kannattaakin annostella iltaisin. Setiritsiinin lisäksi markkinoilta löytyy uudempia lääkeaineita, joilla ei ole enää väsyttävää vaikutusta, esimerkiksi loratadiini ja fexofenadiini. Ja jos yhden valmisteen teho ei vaikuta riittävältä, kannattaa keskustella farmaseutin kanssa ja tarvittaessa mennä sitten ohjeen mukaan lääkärille. Allergisen nuhan hoidossa käytetään antihistamiinilääkityksen lisäksi päivittäin annosteltavaa nenäsumutetta. Kortisonin nenäsumutteet vähentävät limakalvon turvotusta ja tulehdustilaa ja sitä kautta sitten auttavat nenän tukkoisuuteen ja nenän vuotamiseen. Kortisonin nenäsuihkeella on vaikutus myös silmäoireisiin. Ja kortisonin nenäsuihkeen käytössä on hyvä muistaa se, että sen vaikutus ei ala heti, vaan vasta noin 2-3 päivän säännöllisen käytön jälkeen. Ja tämmöisen allergian käytettävän nenäsumutteen käytön täytyykin olla päivittäistä, eli hyvin säännöllistä koko allergiakauden ajan. Paikallisen kortisoninenäsuihkeen käyttö on turvallista pidempiäkin aikoja. Kortisoninenäsumutteen käyttö aloitetaan tavallisesti isoimmalla mahdollisella annoksella ja oireiden lievittyessä palataan pienimpään tehokkaaseen annokseen. Nenään annosteltavan kortisonisuihkeen käyttö on erityisen tärkeää silloin, kun allergiasta kärsivä sairastaa myös astmaa. Tällöin tulehdustila ylemmissä hengitysteissä huonontaa myös astman hoitotasapainoa. Kuiville nenälimakalvoille löytyy hyviä valmisteita, kuten seesamöljyä tai A-vitamiinia sisältävät nenäsuihkeet, tai niitä löytyy myös nenätippoina. Yhtenä allergian itsehoitokeinona kannattaa käyttää nenähuhtelukannun avulla annosteltavaa suolavesiliuosta, joka huuhtelee allergeeneja nenän limakalvoilta ja siten
auttaa oireisiin. Lisäksi nenänhuuhtelu vähentää allergiaoireilua ja auttaa ehkäisemään poskiontelotulehduksia. Lisäksi kortisonisuihke tehoaa puhdistuksen jälkeen paremmin. Siitepölyallergiasta johtuvia silmäoireita hoidetaan antihistamiinitablettien lisäksi ihan silmätipoilla. Allergiasilmätippoja kannattaa käyttää säännöllisesti koko allergiakauden ajan. Ja niitä annostellaan vahvuudesta riippuen noin 2-4 kertaa päivässä. Silmätipat lievittävät allergiaoireiden lisäksi myös silmien kuivuutta. Silmätippapulloissa käytetty säilöntäaine, bensalgoni, voi aiheuttaa joillekin käyttäjistä itsessään allergisia oireita. Eli siinä tapauksessa kannattaa valita kerta-annospipetit, joissa ei ole säilöntäainetta ollenkaan. Lapsen säännöllinen allergialääkitys kannattaa aloittaa lääkärin ohjeen mukaan. Ihan tilapäisesti voidaan käyttää setiritsiini-antihistamiinia 6 vuotta täyttäneillä lapsilla ja myös kromoglikaatti-silmätippoja 4 vuodesta alkaen. Raskaana oleville ja imettäville äideille allergialääkitys kannattaa aloittaa aina lääkärin ohjeen mukaan. Jos allergiaoireet jatkuvat useita viikkoja ja itsehoitolääkkeet eivät niihin auta, kannattaa ottaa yhteys lääkäriin. Oman asuinalueen siitepölytilanteen voit tarkistaa säännöllisesti päivitettävistä siitepölytiedotuksista.